Kiitos Ismo, kun olet mun tukena. No, totta kai. Mitäs jos mä haen meille tuolta munkkikahvit? Sopii. Kulla! Sähän valmistaudut hiihtokauteen hyvissä ajoin. Älä sinä vernoille. Vesijumppa ja sauvakävelyinen naisen tiellä pitää. Mulle tuli ihan syyllinen olo. Ismo lähti just hakemaan meille hillomunkkeja. Joo, ja minä lähden nyt tästä kotia ruoanlaittohommiin. Ettei tuu sorruttua mihinkään ylimääräisiin kaloripommeihin. Hei! Mulla on possupata uunissa. Siitä riittää useammallekin syöjälle. Otat perheen mukaan ja lähditte meille syömään. Ja Kari vai? Niin. Ja Elina ja Seppo tietysti.